tästä. 1, 2, 3. Huomenta, Pasi. Huomenta, huomenta. Nukuttiko? No joo, kyllä ihan hyvin nukutti itse asiassa, mutta ei ollut mitään ongelmia. Mutta sulla oli vähän ongelmia yöpaikan löytämisessä. No joo, mä olin varannut perjantaihin asti vaan huoneet ja muut, että tuota pääsin sitten tonne parin suomipelaajan huoneeseen lisävuoteen, vaan kaikki ihan hyvin. Kyllä, ja ei tullut kuitenkaan ihan armeija fiilis vielä. Ei tullut, oli hyvä sänky. Mites summaisit eilisen päivän pelit? Eli nämä oli tietysti lähtökohta, ei ollut mikään optimi, että oli aika pieni pino ja siitä aika nopeasti lähti sitten käyntiin ja voitin siinä pari hyvää flippiä ja yhdessä taisi vähän altapäinkin tulla sitten kaveri ohi ja pääsi aika hyvään nippuun aika nopeasti ja jatkoin aktiivista peliä ja se oli ehkä jossain vaiheessa vähän liiankin aktiivista, mutta se on mun tyyli ja sillä mennään loppuun asti tai sitten ei mennä. Ja sitten bublevaiheessa oli oikeastaan niin kuin vähän epäonnea ja sitten yksi semmoinen miljoona jako vähän tuli itse tötöltyä, että virheitä tulee ja virheet menee, että ne pitää unohtaa, niin pitää yrittää tasoittaa ja taupiksi. Mutta mä voisin ihan hyvin olla tuo finaalipöydän chip leaderi, jos siinä bublevaiheessa olisi pari jakoa mennyt vähän eri tavalla. Nyt ollaan näissä asemissa ja nautitaan siitä. Kuulostaa hyvältä. Mites arvioisit tätä pelaajien istumajärjestystä tuossa pöydässä? Onko siitä sulla etua tai haittaa? No kyllä siitä on mulle haittaa, että se chip leaderi Tommo on siinä vieressä ja meillä on sen verran historiaa, että mun on sitä niinku turha niinku ainakaan avauksilla pakkaa pukata. Että se varmaan koolaa mut aika laajalla rangeillä, että eilenkin se bublessa otti jokaisen mun avauksen kiinni. Ja nimenomaan se on vähän hankalaa, että iso nippu ottaa kiinni. No kerran se taisi tulla kylkeen, mutta sanotaan näin, että se on hyvä pelaaja ja toivottavasti tietää, että mä pystyn työntämään vähän heikommallekin nipun keskeen. Se on vähän ongelmallinen ja ehkä sitten tietysti Kimmo Kurko kanssa oikealla puolella. Kimmolla on pieni pino, että sieltä on odotettavissa sitten Buttonilta tai Pikkuplainista niin puskuja kanssa, että ei se helpoin spotti kyllä ole. Että sanotaan ne, ehkä ne pelaajat, jotka olisi halunnut vierekkäin istua, niin ne on se toisella puolella pöytä. No näillä on mentävä, nyt ei enää istumajärjestystä muutetta. Miten ajattelit, onko jotain ajatusta siitä, miten aloitat pelin tänään? No ainahan niitä ajatuksia mulla on, mutta se suunnitelmahan voi muuttua tietysti, mutta kyllähän ensimmäinen interventio peliin, niin se tulee olemaan tänään aika ratkaiseva ja tasot on sen verran kovat tällä hetkellä, että nuo blanditasot, että ei tässä hirveästi tulla näkemään post-block-peliä mun mielestä. Et eilen jo näkyy se tuossa loppuvaiheessa, kun average nippu on 30 pp:tä, niin siellä yleensä 3 betti oli sitten jo koko nipu sove. Ja kyllä varmaan kaikki tulee vetää todella tiukkaa, että tämä on kuitenkin hyvin monelle pelaajalle niin kuin once in a lifetime juttu ja ei mitään. Tiukasti lähdetään vetämään ja silloin kun saadaan ensimmäisen kerran rahat sisään, niin yritetään olla vähintään flipistaa mieluummin paremmissa. Vielä sellainen kysymys, että mites kotona, onko kotijoukot kovasti jännittämässä mukana? No kyllä ne on jännittänyt ja tietysti pitää antaa vaimolle erityisterveiset, että pienten lasten isi pääsee tänne muutaman kerran vuodessa pelaamaan pokeria, mutta kyllä se vaimokin aina tämmöisestä menestyksestä hyötyy sen verran, että ehkä se menee timanttikauppaan ja ostaa itselleen vähän hyvää mieltä. Ei kuulosta yhtään hullummalta. Mä toivotan tsemppiä päivään ja toivotaan, että illalla päästään tekemään Pasi Sormosen voittajan haastattelu. Se on hieno juttu. Kiitos. Hyvä.